Terve, tänään olemme täällä himmelissä haastattelemassa Juha Saras. Terve, miten sinulla menee? Ihan mukavasti. Herätetään kevääseen ja harmaaseen aamuun. Haluatko vielä sanoa, että mennäänkö suoraan kysymyksiin? Voit ihan aloittaa. Juu, ensimmäinen kysymys. Miten päädyit asumaan Karstulaan? Minä olen ihan kuullut syntynyt paljon siellä Karstuneet täällä asunut. Kauanko olet asunut Karstulassa? No minä olen eläkkeellä, mä olen 67-vuotias ja koko elämäni ollut täällä. Koulut käynyt ja työura ollut täällä ja koko pikkuelämä täällä. Millaista Karstulassa on asua ja mikä täällä on parasta? Täällä on ihan hyvä olla, täällä on hyvät harrastemahdollisuudet, hyvä liikkua ja kaikki on ihan mallillaan, lupsakkaat mukavat ihmiset ja turvallista ja puhdas luonto, niin mikäs täällä asuessa. Miten ja missä vietät vapaa-aikaasi Karstulassa? No, minä asun tuolla järven rannalla, siellä on hyvät vapaa-ajan virtomahdollisuudet, että siellä kävelee ja kalastelee ja lasten kanssa puuhastelee ja kaikenlaista pientä, että siinä se menee ihan kotona. Mitä Karstulasta vielä puuttuu vai onko täällä jo kaikki tarpeellinen? Täällähän on kaikki aika hyvällä mallilla, kun saataisiin vain pysymään nämä mitä palveluita täällä ole, että terveysasema kun saataisiin pysymään ja poliisit tietenkin kun saataisiin tänne, että lupapalvelut ja kaikki saataisiin kuntoon ja ehkä nuoriset kaipaisi ottaa lisää virikkeitä, mutta kyllä nämä eläkeläisille niin nämä palvelut vaan pysyisi ihan kohtuu mukavalla mallilla. Kerro joku hauska fakta sinusta. Niitä on montakin kuullut, mutta mitähän niitä nyt olisi. No ainakin nukun kesää talvea villasukat jalassa. Ja sitten me ollaan vielä tehty ryhmän kanssa omaa kysymystä. Mitä kaikkea on tullut rakentamassa Karstulassa? No Karstula on ollut monenlaista. Omakotitaloja on tehty vasta parikymmentä ja navetoita silloin alkuaikaa tehtiin ja kökkiremonttia ja olisiko rimitalotyömaata varmaan eli vaikka olisi 60 varmaan ja sitten on ollut tekemässä liikuntahallia ja kirjastoa ja edellistä terveysasemaa, mikä lakkautettiin pari laajennusta siihen ja opiston laajennusta ja kirkkoherran virastoa ja sitten tämä viimeinen K-marketti, sitä oli tekemässä ja jäähallin pohjaa ja mitä kaikkia niitä tässä sitten onkaan niin onhan niitä tuo kunnoissuke, mikä on nyt hyvä, niin sitä on ollut tekemässä ja onhan niitä monenlaista työmaata ollut tässä ja sitten näissä naapuripitäjissä Jyväskylässä kun oli sairaaluvaa työmaalla ollut pitkässä aikaa ja lähipitäjissä ja Helsingissä on eteläisin työmaa ja Levillä pohjoisin ja sillä meillä niitä on ollut 45 vuotta niin monessa paikassa ei ikään. Onhan niitä. Tämä kysymys oli tässä, että kiitos kun pääsit. Ei mitään kiitos. Kiitos.